Ja näin olemme valmiit luokan 1,50 senttimetriä palkintojen jakoon. Palkintoja jakamassa ratsastuskeskus Ainosta, Erja Heinämäki. Tämän luokan on voittanut Tiia Hakkarainen, Matthew O'Hara, Punametsän ratsastajista. Toiseksi luokassa sijoittui Aino Piirainen, Mrs. Brennan Joss, Suomen kenttäratsastusseurasta. Kolmanneksi tai jaetulle kolmannelle sijalle Viivi Pennanen, Unique Ambition, Suomen kenttäratsastusseurasta sekä Erika Nuorimaa, Nummen Hans, Riding Team Gold Horses. Onnittelut voittajalle ja sijoittuneelle ja hallittu kunniakierros oikeaan, olkaa hyvä.